Tervetuloa harjoittelemaan ja pelaamaan sekä viihtymään Keretin kentälle. Outokumpu. Aikanaan kentän rakennustyön käynnisti Outokumpu Golf Oy. Suunnitelmissa oli 18-väyläinen kenttä, klubi Keretin torniin ja olipa puhetta myös pienlentokentästä kaukaa tulevia golfareita palvelemaan. Osakeyhtiö ajautui kuitenkin 1990-luvun alun laman myötä talousvaikeuksiin ja suunnitelmat hiipuivat. Kenttä haluttiin kaikesta huolimatta pelikuntoon ja töitä jatkettiin erilaisin järjestelyin, joista golf-seura kantoi päävastuun. Syksyllä 1991 olivat 9-reikäisen kentän greenit ja bunkkerit sekä lyöntipaikat lähes kaikki valmiina, ja niinpä ensimmäinen lyönti orastavalta nurmelta tapahtui syksyllä 1991. Viimeistelykylvöt tehtiin seuraavana keväänä ja heinäkuun lopulla 1992 kenttä avattiin virallisesti. Golfin aikakausi Outokummussa alkoi. Nykyisin kenttää ylläpitää vuonna 1990 perustettu Outokummun Golf-seura ry. Meillä oli 20 lisättöaikaa. Joo. Miten vaan sinä? Saiko sulle tikoista? Kauan. Aika. Lähdetään tekemään pöytä. Joo. Lähteekö valkoiset vai? Kyllä, valkea käy. No niin. Joo, peli onneen. Peli onneen. Arvotko siihen? No niin, tästä lähtee. No niin, kiitos siihen. Mulla on tätä pitkistänyt koroa. Meillä on meitä 2-2. Keretin kenttä on lähellä Outokummun keskustaa vanhalla kaivosalueella, niinpä kentän maisemaa hallitsee Euroopan korkein kaivostorni Keretti. Vaihtelevassa ja haasteellisessakin miljöössä oleva kenttä on 9-väyläinen, jonka 18 reiän paar on 72. Kentän paikallissäännöt ja lisätietoja kentästä löydät painettuina tuloskortista. Bunkkeri vaarassa.
on tuolla väyläbunkkerissa kaivannut jalkoja hiekkaa ja löin, niin sehän painui niin syvälle tietenkin, että Hyvä. Kiitoksia. Tästä sitten seuraavaan kertaan. Keretin kentästä suunniteltiin siis alun perin 18 väyläistä, mutta rahkeet riittivät 1990-luvun alun laman seurauksena 9 reiän loppuun rakentamiseen. Väyliä oli kuitenkin jo linjattu täysmittaisen 18-reikäisen kentän rakentamiseksi, joten monet vuodet Keretissä pelattiin myös talvikolfia. Talvirata tehtiin noille suunnitelmissa olleille, mutta rakentamatta jääneille 9 väylälle. Talvikentän ylläpito lopetettiin, kun pelaajien määrä talvella jäi hyvin vähäiseksi, ja talviylläpito rasitti kohtuuttomasti seuran taloutta. Keretissä on kuitenkin valmiudet myös talvikolfin uudelleen aloittamiseen tai jopa kesäkentän laajentamiseen 18-reikäiseksi, jos taloudelliset resurssit sen joskus mahdollistavat.